sehän niin kuin paukahti saman tien, niin se oli silleen helppoa. Sitten vaan niin kuin katsottiin, että yli 100 000 ja meneekö 120 000 ja sillä tavalla, että se kun rima nousi vaan tosi nopeasti, tosi korkea. Meillä on kuva sellaista yhdestä paperista, siitä 50 000 paperista, joka allekirjoitettiin, niin ja sen päälle päätyi vähän champagnea, että se on pikkusen silleen niin kuin vettynyt. Asiakohta 3, M10 2013 VP, eli kansalaisaloite eduskunnalle avioliittolain rekisteröidystä parisuhteesta annetun lain ja transseksuaalin sukupuolen vahvistamisesta annetun lain muuttamisesta. Ja asiasta on tehty kansalaisaloite. Siinä päivänä tapahtui demokratian hyppäys esihistoriasta, sellaisesta vanha-aikaisesta mallista, jossa mies ja ääni ratkaisee foorumilla, kun puhutaan demokratiaa kansanmiesten kanssa. Hypättiin yhtäkkiä digitaaliseen aikaan. Sähköinen allekirjoitus, valtava määrä porukkaa, jotka sanoo oman mielipiteensä. Se muutos oli ihan käsikosketeltava. Mä en usko, että sitä on kovin moni vielä edes hahmottanut. Että sitten kun joskus 10 vuosia päästä kirjoitetaan näiden aikojen niin historiaa ja kerrotaan mitä tapahtui, niin sitten ehkä joku pystyy laittamaan sormen siihen, että tossa tapahtui historiallinen kohta. Tahdon 2013 kampanja, joka syntyi tämän aloitteen ympärille, on kerännyt paljon aktiivisia ihmisiä, jotka haluavat taistella ihmisoikeuksien puolesta. Mä luulen, että tällä hetkellä epäröivin taho Suomessa on tämän talon sisällä ja tuolla ulkopuolella kaikki on jo mielipiteensä päättäneet ja kannattavat tätä aloitetta. Eduskunta oli käsitellyt aloitetta jo etukäteen aikaisemmin. Ja lakivaliokunta teki sen historiallisen päätöksen, että asiaa ei oteta käsittelyyn, vaikka se oli 76 kansanedustajaa. Se ei sinänsä ole ihmeellistä, koska on monia yli 100 kansanedustajan aloitteita, joita ei silti käsitellä. Ja se on aika tavanomaista, että valiokunta torppaa jonkun jutun. Kansakuntana me otettiin vähän nokki. Tätä olisikin pitänyt käsitellä. Ja se, että 100 000 tai 150 000 ihmistä saa kaivamaan pankkitunnuksensa esille silloin, kun sattuu olemaan se tietokoneen ääressä, muistaa ja haluaa ilmaista kantansa. Voi kuvitella, että jokaista sellaista ihmistä kohti on kourallinen, 2 kourallista, tusina, ties kuinka paljon porukkaa, jotka olisi ollut samalla kannalla, mutta ei vaan sattunut olemaan tietokoneen ääressä. Se sitten tehtiin jo unohtaakin asia. Nythän se aloite menikin jo eteenpäin, että ei mun enää tarvitse edes vaivautua. Se on niin kuin, siinä täytyy olla niin, että eduskunta on ikään kuin omalla käytöksellään virittänyt massaa. Kielteisen kantani puolesta puhuvat arvot, biologia, raamattu ja terve järki. Kuinka perinteistä käsitystä avioliitosta te kannatatte? Ette varmaankaan vuoden 1910 käsitystä, joka salli lapsiavioliitot. Kyseenalaistan kansalaisaloitteen käsityksen tasa-arvosta. Edelleen kaikki ovat erilaisia, mutta samanarvoisia ja se samanarvoisuus on se, mitä me olemme tässä nyt hakemassa. Haluaisin kiittää kansalaisaloitteen tekijöitä. Tämä on äärimmäisen laadukasta työtä. Tässä on ollut varmaankin suuri työ kerätä näitä nimiä. Lanattiin tie auki ja on niin kuin polku, millä päästään jatkamaan. Niin sen avulla seuraavat voi sitten jatkaa ja ikään kuin käyttää samaa jo avattua latua. Ja sikäli tosi hyvä, että tosi iso merkitys sillä, mitä on tehty. Jopa niin, että ehkä tulevaisuudessa avointa ministeriöä vastaavasti ei enää tarvita niin paljon. Ja sekin olisi hienoa. Mun mielestä se on voitto. Se on vähän niin kuin, että on saatu yhteiskuntaan uusi toimintatapamalli, jolla kansalaiset voi toimia, vaikka se organisaatio enää ei ole ehkä niin tarpeellinen tai